Dynamite, kello on 12.22 ja loistava hetki laittaa tämän keskipäivän osalta ilmoille keskipäivä tuplaa, jossa idea on siis todellakin yksinkertainen, eli samalta artistilta kuullaan 2 biisiä putkeen ja totta kai tämä keskipäivä tupla artisti vaihtelee aina päivittäin ja tänään se on Valdos Beat Hitmix ja keskipäivä tupla. Itsehän nostin aikoinaan Valdos